nämä urat sitten ehkä sisältä. 150, lyhyt oikein kolme vähän sisältä, urat 30. Varo oikein kolme, älä kivi 30, jarru. Nyt se 5 kirraa tunneli, heti risteys oikein 7 soralle. 10 vasen 2 aukeaa yli 2 nypyn, älä. 40 betonilla, oikein 1 rysky liimaa. 30, varo oikein 3 nypyn vauhti. 30 risteys oikein 7 liukas tarkka. Heti nyt vasen 5, älä paali. Pitkä urat lopussa. Heti oikein 2. 150, oikein 4, älä kaide urat. Heti vasen 3, urat pitkä. 20, vasen 2 yli nypyri. 200, oikein 6 yli nypyn paali urat. 20 rytkyristä, vasen 6 paali. Jatku oikein 2 paali. 40. Nyppy keskeltä. 160 yli 2 nypyn. Pitkä nyppy keskeltä. 150. Vasen 1. 120. Oikein 4 paalit pidä. Jatkuu vasen 2. 50 risteys vasen 7. Vähän sisältä vähän hiekkaa. 400. Nyppy vasen laita jarru 10, risteys oikein 6 sisältä urat. Siin nyppy vasen laita jarru 10, risteys oikein 6 sisältä urat. 100, vasen 2 yli nyppy vähän sisältä 30, lyhyt oikein 5 ahdas. 40, risteys oikein 8 paali. Heti vasen 2 kirraa 5 äkkiä ehkä sisältä. Toista, 20 oikein 4 vähän sisältä ehkä rötky. 30 vasen 2 kirraa. 20 jarru vasen 2 jatkuu oikein 6. Jatkuu se 5 heti risteys oikein 7 ahdas paali. 40 vasen 5. 20 oikein 2. 40 yli nypyn risteys oikein 6 paali vähän soraa. 100. Nyppy oikein laita jarru 10 risteys vasen 6 vähän sisältä soraa. 20. Pitkä nyppy vasen laita 10 oikein 5 paali. 120 vasen 5 ahdas paali. 150, risteys vasen 6 paali, vähän soraa. 160 yli nypyn, oikein 1 kirraa, risteys oikein 9 äkkiä, yli nypyn äkkiä älä. 50, risteys vasen 7, älä hiekkaa. 400. Oikein 3 yli nypyn vähän sisältä urat, 20 jarru, lyhyt oikein 5 ahdas. 30 varo, pitkä nyppy, risteys oikein 6 hämää liukas hiekkaa. 150, nyppy oikein laita 10, vasen 2 yli nypyn vähän sisältä aukeen, pitkä urat. 80 oikein 1. 30 vasen 1. 100. Oikein 3 miinus yli nypy penkka. 20 vasen 1. 100 nyppy vasella jatkuu oikein 4 vähän sisältä. 410 risteys vasen 7 älä. 310, oikein 1 roiku yli rytkyn, sido, kirraa 3 pitkä. 150. Haen nyppymäsen 2 miinus pitkä, 20 jarru,
kukistelta sen kuusi, älä kivi vähän hiekkaa. Heti oikee yksi, nypyn piru pitkä roiku. 30 oikee 5. Nyppy vasen laita, 20 risteys, nyppy oikee 7 sisältä, lopussa soralle. Heti oikee 1 yli nypyn, heti vasen 1 yli nypyn. 100, varo, vasen 2 yli tien, sido. 30, vasen 1 kirja, 3 pitkä. Jatku oikee 3 kirjaa, pidä pitkä. 30, vasen 2 pitkä. 40, nyppy keskeltä jatkuu, nyppy keskeltä 30, nyppy vasenlaita jarru 20, nyppy oikeen 5. Tata 50, maali, pitkä nyppy keskeltä, heti oikee 1 yli nyppy kirraa 4 pitkä.